Hyvää iltaa, studio. Olenkin odottanut puheluanne. Minulla on täällä tänään tässä liikennevalojen silun elämän erityisasiantuntija, tuntojen tulkki Janne Tulkki. Sano vaan, Esa. Okei, Pauli. Kuinka paljon teidänlaisianne liikennevalojen asiantuntijoita on Suomessa? No, enää ei ole kuin 100 000, että Markku muutti Amsterdamin punaisten lyhtyjen alueelle ja työllisyystilalle täällä on muuttunut todella huonoksi, kun väritelevisit on tullut, että tätä nykyään jokainen osaa tulkita auttavasti liikennevaloja. Väitättekö, Janne Tulkki, että ennen väritelevision tuloa liikennevalot olivat mustavalkoisia? Niin no siitä minä en tiedä, että minä olen syntynyt vuonna 1991. Liikennevalojen tuntojen tulkki Janne Tulkki, kuuntelijoita varmasti kiinnostaa voittajaliikennevalojen lempiruoka. Voisitteko esittää kysymyksen muodossa, johon voi vastata kyllä tai ei? Onko voittajaliikennevalojen lempiruoka lasagne? Ootapas. Vihreä valo, kyllä on. Osasivatko liikennevalot odottaa palkintoa? Oho! Punainen ja keltainen valo yhtä aikaa. Tämähän nyt tarkoittaa sitä, että kohta palaa vihreä valo. Kiitos liikennevalojen tulkki Janne Tulkki. Nyt takaisin studioon.